Hello. Mä alan nukkua mun sylissä. Siinä se nukkuu. Joo. Oh, miten matka? No mene. Ei saa ovea. Käyn aukaisemassa sen oven. Jep. Ilmeisesti se kuuli jotain jännää. Mutta siis joo. Mihin mä jään? Joo, eli viime kerralla mä lupasin, että mä näytän, tai siis purkaan jossakin vaiheessa tuo kirjahyllyn noista kirjoista ja näytän, mitä sieltä löytyy. Ja itse asiassa mä ajattelin, että mä teen sen nytten, koska mä menen huomenna siis takas asuntolaan ja mä saatan pystyä tekemään seuraavan postauksen huonossa tapauksessa 3 viikon päässä täällä kotona, koska kirjat on täällä kotona siis. Ja joten mä tein sen nyt, mutta mä lupasin viime kerralla tehdä tai siis kertoa myös jotain itsestäni, joten mä teen sen tässä alussa ja siirrytään sen jälkeen noihin kirjoihin. Joten aloitetaan. Viime kerralla mä kerroin, että mä oon 17-vuotias, omistan 2 koiraa, opiskelen pieneläinhoitajaksi ja mä asun, viime kerran mä oon sitä kertonut, kerran nyt, että mä asun Siilijärvellä ja käyn koulua siis Peltosalmella, Iisalmessa. Tänne joo. Joka tapauksessa. Ettei tuu ihan puskan takaa sitten joskus tulevaisuudessa, niin kerron sen tässä nyt ihan alussa, että mä en siis ole syntynyt Suomessa, vaan Viipurissa, Venäjällä. Eli olen tavallaan kaksoiskansalainen, jos niin voi sanoa. Minut ja mun veli, 2 vuotta vanhempi, adoptoitiin sieltä, kun mä olin noin 6-vuotias. Lastenkodista siis. Jossakin vaiheessa jouduin sinne siis. Oli onne, että meidät adoptoitiin sisaruksina, koska me oltais voitu joutua ihan hyvin eri perheisiin. Tai ihan toinen olisi voinut joutua jäämään sinne ja toinen olisi saanut perheen, en tiedä. Hyvä näin. Sitten, ei siitä sen enempää, mutta sen verran, että siellä ollessani minun sairastin paljon korvatulehduksia ja ne jäi hoitamatta, joka johti siihen, että jos ei olisi 7-vuotiaana mua käytetty lääkärissä, niin olisin menettänyt kokonaan kuuloni. Oli onni, että se huomattiin, koska en myös itekään sitä tajunnut. Olin niin pieni, se kuulu osittain siihen elämään. Korviin sattui. En mä tajunnut, että niissä oli jotain vikaa. Mutta joka tapauksessa minulla on siis molemminpuolinen kuulovamma. Kävin pienempänä noin 3 eri leikkauksessa, jolla saatiin itse asiassa vähäksi aikaa kuulo normaaliksi. Itse asiassa noin vuoden ajaksi. Yhtenä päivänä sitten romahti vaan yhtäkkiä niin kuin takas samaan jamaan. Tai nyt ehkä ihan noin niin huono, en tiedä.
Minulla on molemmissa korvissa kuulokojat. Tällaiset. Toinen on punainen ja toinen on sitten sininen. Ja olen tottunut niihin, koska minulla on ollut ne koko ikäni, mitä olen täällä Suomessa ollut. Kuten huomaatte, olen oppinut kielen lähes täydellisesti. Mulle monesti sanotaan, että ei uskoisi, että mä oon jostakin muualta tullut. Yes. Tosin opin kielen vähän hitaammin kuin veljeni tämän kuulovamman takia. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt tiedätte minusta nyt jotain ja minun historiastani jotain. Kuulette lisää myöhemmin. Todennäköisesti. Mutta ettei tämä video nyt veny ihan tajuttoman pitkäksi, niin aloitetaan katsomaan niitä kirjoja nyt. Mitä keretään? Aloitan varmaan yhdestä kuuluisemmasta kirjasarjasta. Uskoisin, että lähes kaikki ovat varmaan tästä kirjailijasta ja tästä kirjasarjasta kuulleet. Tästä on tehty myös elokuva. Itse asiassa viimeisin sarja tuli just vähän aikaa sitten. Ja kysehän on siis Twilightista. Tässä on Twilight-sarjan ensimmäinen sarja, Houkutus. Kirjailija on siis Stephenie Meyer. Omistan kaikki kirjasarjat, tai sarjan kirjat. Miten päin vaan menee. Eli ensimmäinen on Houkutus, sitten on Uusi kuu, Epäilys, minkä jälkeen tulee Bree Tannerin Lyhyt elämä, joka perustuu tähän epäilyskirjaan. No, tähän kirjaan kuitenkin. Itse asiassa mulla on niitä 2 kappaletta. Näin. Koska mä voitin vähän aikaa sitten yhdessä kirjakommenttikisassa, joka itse asiassa kirja on tässä myös. Kerron sitä myöhemmin. Niin voitin sitten tämän toisen. Kumpiksi näistä on? Tämä. Tää on paljon uudemman näköinen. Tää vähän kärsin. Eli jos joku haluaa tämän, niin voin lähettää tai sitten vaihtokaupalla antaa. Katsotaan nyt. En tiedä vielä. Itellä näitä tosiaan 2 kappaletta. Toinen voi lähteä menemään. Sitten tulee Aamunkoi. Tämä on siis tehty elokuvissa 2 kappaleena. Kaikki muut mulla on pokkareina, paitsi en jaksanut odottaa tämän pokkarin tuloa, jota ostin. Tai joku osti. Sain. Miten päin? Mitä se nyt päin menkään niin kirjana? Näin. Ja sitten tulee myös tämmönen Houkutus, kuvitettu opas vampyrisaakaan. Tässä on siis haastateltu kyseistä kirjailijaa Stephenie Meyeria ja että miten tämä sarja on saanut alkunsa. Sekä kerrotaan näistä kirjan hahmoista ja kaikista muusta. Tämmönen. Se oli siis semmonen sarja. Ja jos joku ei ole jonkin ihmeen takia kuullut kyseisestä sarjasta, niin eli siis siinä kerrotaan Bella Swan-nimisestä tytöstä, joka kohtaa vampyyriperheen. En kerro enempää. Saatte sitten itse ottaa selvää. Seuraavaksi otan toisen vampyyrikirjasarjan. Jonkin ihmeen takia mä oon innostunut semmosiin. Kyseinen kirja on saarlainen Harrisserin kirjoittama kirjasarja, joka perustuu TV-sarjan DVD:nä olevaan True Bloodiin. Joku on varmaan kuullutkin. Itse omistan yhden kyseisen leffan. Tässä on ensimmäinen osa, Verenvoima. Kirja kertoo siis Sookia Stackhausia, joka ajatusten lukija ja
sit se törmää samalla lailla vampyyriin, paitsi että Twilighttiin poikkeuten koko maailma tietää jo näistä vampyyreistä. Sitten tulee Sarlaisen Harriserin Perejanoa Dallasissa on toinen osa. Kylmäveristen klubi on kolmas osa. Vereimussa on neljäs osa. Kyllä vain. Sitten itse asiassa minulta puuttuu, ottakas nyt, minulta puuttuu 5. verta sakeampaa. Mä oon lukenut sen, mutta mulla ei ole sitä omana. Tää on kuitenkin 6. Pahan veren valtakunta. Kyllä. 7. veren sitomat. Ja 8. ja viimeisin, mikä on tähän asti tullut, on pedon veri. Näin. Se sitten kovin kauan, kun mä sain ton. Niin. Sen jälkeen tullaan vähän vanhempaan kirjasarjaan. Tästä sarjasta mä omistan ihan kaikki kirjat. Mutta tässä on vaan osa. Loput on tuolla varastossa jossakin tallessa. Tulevaisuutta varten. Mä en nyt näytä näitä kaikkia, koska tänään ehkä nopeasti näytän, koska näytän aika paljon. Niin kuin näkyy. Eli kyseessä on replika. Tää on siis aika vanha sarja. Itse olen lukenut näin aikoja sitten kaikki. Mutta myöhemmin sitten sain näitä itselleni, että olen lukenut kirjastosta käsin. Mutta suuri osa näistä on kirpputoreita. Niistä saa aika hyvin. Kirjakaupoissa näitä ei paljon enää myydä. Ainakaan täällä päin. Kirja kertoo Ämy numero 7, mikä on tämän kirjan nimi, Ämy numero 7 itse asiassa. Näitä on 12, itse asiassa 13 kappaletta. Samannäköisiä, samanikäisiä, täysin identtisiä, kloonattuja tyttöjä. Kaikkien nimet on Ämy. 13 on tosi viallinen. Eli näin. Ja sitten on olemassa myös 12 ändyä, miespuolisia, kloonattuja ihmisiä. Näillä on siis supervoimat. Ne juoksee nopeammin, näkee paremmin, kuulee paremmin ja näin poispäin. Paitsi se 13. Ämy, joka on viallinen. Ja kyse on siis 12-vuotiaasta, kirjan alussa ainakin. Näin. Tosi hyvä, suosittelen lämpimästi. Ämy numero 7 on. Tässä ei ole kaikkia, mutta mä nyt kerron jotakin. Täydelliset tytöt on ensimmäinen, mitä mä näistä luin. Ja mä jäin heti koukkuun näihin. Tää on itse asiassa 4. tästä sarjasta. Tosi hyvä oli. Salaseura. Kohtaaminen. Vähän romantiikkasempi. Lapsinero. Tässä kesti kauan ennen kuin mä luin tän loppuun. Mä en tiedä miksi. Tää oli vaan jotenkin semmonen. En tiedä. Ämyn äiti. Syytetty. Paljon onnea, Ämy. Tää oli aika mielenkiintoinen. Mitäs se, jos herää yhtenä aamuna huomaa olevansakin monta vuotta vanhempi? Paratiisisaari. Näkijä. Isältä pojalta kertoo ändystä. Yhdestä niistä. Kaikki ändystä. Ja kloonisota. Ja viimeinen on Ämyn kohtalo. Mitä Ämylle tapahtuu. Näin. Ja siis kirjaideahan on se,
tai noissa kloonauksissa on se ollut idea, että ämyt ja ändyt tulisivat yhteen ja vallottaisivat koko maailman. Maailma olisi täynnä näitä supervoimaisia ihmisiä, mitä nyt sanotaankaan. Sitten näiden sarjan jälkeen tehtiin vielä tämmönen, mä en tiedä onko tää vaan 3 sarjana, mutta en ainakaan löytänyt enempää. Kuitenkin tämmönen jatko-osa tavallaan. Ja tää itse asiassa, no tää kertoo kans ämystä, mutta tää on sit ihan erilainen kuin ne. Vaarallinen perimä, kuten kuvassa näkyy, on ihan eri aikakausi. Kauhugeeni. Mennään ihmisen sisälle. Mennään. Ja kloonattu tulevaisuus, miltä meidän tulevaisuutemme tulee näyttämään tämän kirjan mukaan. Siinä oli replikat. Ja meillä on kulunut jo 16 minuuttia aikaa. Tästä tulee aika pitkä. Mä yritän pitää enemmän tahtia. Sitten mennään. No kaikki tietää varmaan Percy Jacksonin. Salaman varas. Kertoo siis Poseidonin pojasta. Jos kukaan ei tiedä mikä on Poseidon, niin Poseidon on veden jumala. Tää on tosi hyvä. Itse asiassa mun veli luki näitä aikana ja sit se antoi mulle kerran, kun mä valitin, että mulla ei ole lukemista, niin se antoi mulle yhden kirjan luetteeksi ja mä sit ihastun näin. Tää on muistaakseni 5 tai 6 sarjalle. Mä oon lukenut sen kaikki, mutta mulla on itellä vaan 3 näitä. Eli Salamavaras, Hirviöiden meri ja Labyrinttitaistelu. Sitten on vielä ainakin Titanian kirous, mutta siis ennen tätä on tullut Titanian kirous, tää on niinku 4. Ja tästä on tehty myös elokuva näköjään. En ole ite ikinä nähnyt. Ehkä tulen joskus näkemään. Seuraavaksi Katrioonan tarina, Hopeahevonen. Tässä on itse asiassa niin pitkä aika, kun mä oon lukenut, että mä en hirveästi muista, mutta sen mä muistan, että tässä kerrottiin jostakin tytöstä, joka törmää naiseen, joka omistaa tämmöisen pelottavan, mutta hyvin erikoisen hevosen, joka on niinku tässä, ja sitten se tyttö ajattelee, että hänen täytyy ratsastaa sillä, on ihan pakko, ja siitä ja sitten kaikki lähtee. Toinen osa on Kärppä ja 3. osa on Keskiyö. Tosi hyvä kans, mitä on muistanut, mutta siitä on tosi aika pitkä aika, kun mä oon lukenut. Seuraavaksi otetaan Vainottu. Tai siis itsestään nimi on Yön talo. Mulla on itselle 5 ja 6. Mä muistan, että mulla on kyllä näitä enemmän. Mutta saattaa olla asuntolassa osa. Tän näköisiä. Toinen Vainottu ja toinen Lumottu. 5 ja... Vitonen ja 6. Näin päin. Tää oli tosiaan tosi mielenkiintoinen. Vähän erilainen vampyyrisarja. Että jos joku on lukenut Vaelahtit ja nää, ja sitten yhtäkkiä lukee nää, niin tässä on siis annettu ihan erilainen kuva näistä kyseistä olennoista. Näin. Näitä on siis 5. Itse asiassa näitä on tullut 6. 6 sarjane tällä hetkellä. Saattaa tulla vielä lisää. Itse olen lukenut kaikki. Jep. Sitten tulee tämmönen 3-osainen pakkari, niin se on 3 eri kirjailijan tekemä tarina, tämmönen pieni tarina. Täällä on Sarlainen Harrison, joka on tehnyt siis True Bloodin sarjan, Suuki ja Stackhausin romaanin. Oliko se romaani? Kuitenkin.
Sitten on Mackie ja Jane ja Marilyn Trace. Sarah ja Harrisoni on Tanssiva kuolema, joka kuvaa aika hyvin sitä tarinaa. Mackie ja Janeilla on Iltahämärän valat ja Marilyn Tracella Aamuyön Marsian. Tosi hyvä. Kerravan koulu. Itse asiassa ei oltu koulun kanssa. Kodin kanssa. Ihan kotiväellä oltiin jossakin ja oli vähän omaa rahaa käytössä. Ja tähän törmäsin kirjakauppaan ja oli tuttu kirjailija. Aluksi luulin, että tässä on vaan yksi tarina muistaakseni. Mutta kuitenkin tuttu kirjailija, ennen tosi paljon tykännyt sen kirjoista, että päätinpä sitten ottaa ja tykkäsin todella paljon. Sitten otetaan Jean M. Untinen Auelin kirjat, Maan lapset. Itselläni on 5 ja 6, tämän näköisiä. Ja nämä on siis aika paksuja. Itse omistan kaikki, koko sarjan. Kaikki on vähintään yhtä paksuja. Eli tämmösiä. Tosi hyviä. Kertoo siis noin 35 000–25 000 ennen ajanlaskumme alkua. Eli mennään aika pitkälle historiaan. Tai itse asiassa se ei ole mitään historiasta. Tai siis on ja ei ole. Eli tää kertoo ensin naisesta, joka elää niinä vuosina ja tapaa sitten miehen. Ja sitten ne jatkaa sitä elämäänsä yhdessä ja törmää eri klaaneihin. Ja, no, voiko sitä sanoa klaani? No, klaani ja klaani. Ja sitten siinä on aika monta tarinaa kerrottavana. Ehdotan, jos ootte kovia lukemaan ja siedätte paksuja kirjoja, niin lukekaa ihmeessä. Tässä on niin kuin noin, no tässä on 950 sivua, melkein 1000. Itse luin 1 kirjan vajaassa viikossa. Mulla meni vajaa kuukausi koko sarjan lukemiseen, eli 6 kirjaa. 2 kirjaa omistin ennen, sitten törmäsin kauppaan 4, no niihin päätin sitten ostaa. Luin yhteen pötköön kaikki. Jep. Näin jää koukkuun. Joskin vaiheessa, että eikö tää koskaan loppu, kun ne on niin paksuja, mutta sitten kun se loppuu, niin alkaa harmittamaan, että meni toivomaan. Niin. Sitten tulee Smaragdi Atlas, jonka mä sain äidiltäni, kun mä olin sairaalassa. Tää oli todella hyvä. Näitä on itse asiassa muistaakseni enemmänkin. Mä oon lukenut vaan tän 1. En osaa niinkään kertoa tästä. Mutta tää kertoo niinku 3 lapsesta, jotka 2 on tyttö, 1 on poika, jotka ovat niinku kiertäneet orpokodista orpokotiin ja he eivät ymmärrä, miksi heidät erotettiin vanhemmista ja sitten ne löytää jonkun ikivanhan smaragdivihreän karttakirjan ja siitä sitten seikkailu lähtee. Tää oli tosi hyvä. Että jos löydätte tämmösen jostakin kirjakaupasta, niin suosittelen hommaamaan. Sitten on 13 lahjaa, jonka mä oon ostanut Seinäjoella kirjakaupasta. Oli pakko sodata lukemista, koska olin siellä kuulovammaisten perheen leirillä. Ja illat oli aika tylsiä, sanoisinko. Ja sitten loppujen lopuksi mulle ei jäänyt paljon aikaa lukea, mutta kuitenkin mä kerkesin tämän lukemaan siellä. Ja tää oli todella hyvä. Tää kertoo tytöstä, joka menee kartanoon asumaan isoäidin luokse. Ja tää tyttö siis näkee ja kuulee keijuja, peikkoja, männinkäisiä, mitä ikinä näitä satuolentoja onkaan. Ja
ne keijut ovat siis hyvin pahantahtoisia olentoja, jotka tekee sille kepposia ja kiusaa ja näin. Siitä seikkailu lähtee. Suosittelen kans ostamaan. Tästä mä en osaa niinkään paljon kertoa tästä käärmeen lahjasta. Siitä on oikeasti tosi pitkä aika, kun mä luin tän. Tää on kuitenkin näkijä Dina-niminen tyttö, joka pakenee äitinsä kanssa omaa isäänsä, vaikka se ei itse se tyttö sitä tiedä. Mutta kun se isä haluaa sen tyttärensä, koska he epäilee, että sillä on joku lahja. Niin kuin sillä onkin. Koska sillä on se perinnyt sen äitinsä lahjan se tyttö. Ja sit se kuitenkin sen hyvä kaveriko se nyt on, joka päätyy johonkin vangiksi ja se tyttö lähtee sitä sitten pelastamaan. Näin. Tämä Stravagansa on yksi mun lempparikirjasta, mitä mä oon koskaan lukenut. Muistan niin. Tää on itse asiassa mun veljen kirja kanssa, mutta se antoi mulle kerran tää luettavaksi. Suosittelen, että kannattaa lukea. Tää on hyvä ja niinpä mä luin. Ja mä rakastuin tähän. Tästä on useampia kirjoja, mutta mä oon lukenut tää vaan yhden. Mutta itse asiassa ei. Mä oon lukenut ne muutkin. Kaikki itse asiassa. Mä luin Mikkelin kirjastossa, lainasin näitä muita. Ja luin. Oli tosi hyviä. Tää kertoo siis tytöstä meidän nykyisestä maailmasta, joka löytää esineen, joka kädessä, kun se nukkuu, niin se vie sen 1500-luvun, se on mitä takakannassa, 1500-luvun Venetsiaan, Italiaan, joka on sitten seikkailuja täynnä. Se joutuu esimerkiksi pukeutumaan siellä pojaksi jonkin ihmeen takia. Ja siellä ollessaan sillä ei ole ollenkaan varjoa, jotenka sen pitää yrittää salata sitä. Ja siellä tapahtuu yhtä ja toista. Ja se, että jos siellä on liian kauan siellä Stravagansan maailmassa, tai siis se itse se Stravagansa, mutta siis jos on siellä liian kauan siellä 1500-luvulla, niin se saattaa kuolla oikeassa maailmassa. Tää olla varovainen, ettei joudu vangiksi tai mitään vastaavaa. Oli tosi hyvä kirja tää. Siis huippukirja. Sitten, no noita mä en nyt näytä, koska ei ole aikaa. En näytä tuotakaan. Mä näytän nyt vaikka tämmösen kirjan, Valitut, joka on yhtä kirjasarjasta. Kertoo 9 teinistä, jokainen kirja. Tämä kertoo Amandasta, jolla on semmoinen kyky, että se muuttuu eri ihmisiksi. Jos se alkaa säälimään jotakin ihmistä, niin se muuttuu siksi ihmiseksi. Aika kummallista. Niin se vaan on. Ja sitten on... Siellä on erilaisia... Se joutuu semmoiseen luokkaan, missä on 9 näitä teiniä, joilla on jokaiselle eri kyky. Joku pystyy muuttumaan... Tai joku pystyy muuttumaan näkymättöksi, joku pystyy lukemaan ajatuksia. Jollakin on jotakin fyysisiä voimia, voiko sanoa näin. Kuitenkin 8 luokasta kertoo. Tosi hyvä, kannattaa lukea. Ja sitten Soturikissat. Mä omistan koko sarjan. Mä näytän nyt täällä yhden, koska mä en tiedä, missä ne muut. Se saattaa olla siellä asuntolassa. Soturikissat kertoo ihan tavallisesta kotikissosta, joka haluaa mennä metsäkissaksi ja saamansa pitää. En kerro tästä sen enempää, mutta tosi hyvä. Kannattaa oikeasti lukea, jos et ole tätä lukenut. Käärmeenlumoja. Tämän mä sain, koska Facebookissa
mä osallistuin Annukka Salaman kirjakisaan tehtävään, mikä ikinä onkaan, jossa kaikki en siihen päässyt, mutta mä ainakin mä osallistuin ja mä pääsin siihen. Se lähetti näille kyseisille ihmisille ilmatteeksi tämän kirjan, joka niiden piti lukea, tai siis sen kirjailijan esikoiskirja, joka niiden piti lukea, ja sitten sen kirjan mukana tuli semmoinen paperi, missä oli kysymyksiä, ja niihin piti vastata Facebookiin sen sivuille. Ja sitten kun oli sen arvostelu, niin sai 3 kirjaa ilmatteeksi, niin kuin tavallaan palkinnoksi, tai niin kuin siitä kuitenkin. Suosittelen oikeasti lukemaan, tää oli todella hyvä. Ja tää kertoi siis tytöstä, joka oli siis kuin orava, että se pystyi kiipeämään tosi nopeasti, sillä oli nopeat refleksit yllä muut, ja siis se tapaa ihmisiä, joilla on saman tyylisiä voimia, mutta eri eläinten. Eli yksi saattoi olla tyyliin joku lepakko, oli yksi ainakin, ja mitä niitä muuta olikaan, en nyt muista tällä sekunnilla. Mutta kuitenkin aivan tajuttoman hyvä, kannattaa lukea. Ja nyt on tullut myös joku joku tyylinen piraajiin liittyvä. En ole sitä lukenut, mä en tiedä onko se nyt tullut, mutta aion lukea sen. Tää oli tosi hyvä, tää kirjailija on ihan best. Sen mukana, kun mä sen luin, niin mä sain sen, vailahtin sen toisen tämmösen, jonka mä olen lukenut. Sitten mä sain mä nyt itse asiassa muista. Mä ainakin sain tämän. Hiljaisuus, joka kuvan mukaisesti kertoo tytöstä, joka törmää enkeliin tai seurustelee enkelin kanssa, mutta sitten kaikki menee ihan pieleen. Tätä vastaavaa oli ihan huippu kirja, kannattaa lukea. Ja mä en muista mikä se 3. oli. Joo, siis se 3. Mä et löyä sitä, mä en tiedä missä se on. Taitaa olla asuntolassa tai vastaavassa. Sekin oli hyvä kirja. Mä näytän sen ehkä sitten joskus, kun mä sen löydän. Jep. Ja sitten kuitenkin, nyt mä näytän viimeisemmän kirjan. Tässä on muutama kirja vielä, mutta mä nyt viittin näyttää niitä, koska aikaa on mennyt ihan hiton paljon. Tämä on viimeisin kirja, minkä mä oon itse ostanut omilla rahoillani tietenkin. Kertoo vähän erilaista maailmasta kuin meidän oma maailmamme. Tää on siis Ally Kondien kirjoittama kirja ja kertoo 17-vuotiaasta Cassiasta, joka elää semmoisessa maailmassa, jossa kaikki on ihan toisin kuin täällä. Eli 17-vuotiaana siellä päätetään tulevaisuuden aviomies. Sitä ei saa itse päättää, vaan jotkut muut ihmiset sen päättää. Mutta tää Cassie huomaakin, että se on ihastunut toiseen tyyppiin. Tai siis kun se saa semmoisen mikrokortin, jossa on kaikki sen kyseisen pojan tiedot, minkä kanssa tulee tulevaisuudessa viettämään, niin siinä näkyykin toinen tyyppi, tai vilahtaa toinen tyyppi, ja se tuntee sen. Ja se alkaa miettimään, että onko kaikki sitä, miltä näyttää. Ja täällä on siis tässä kylässä tai tässä paikassa, missä ne asuu, on tosi vaativat niin kuin säännöt. Ja tää Cassie huomaakin, että se ei halua noudattaa niitä, tai ei pysty, tai näin. Mä luin kerran yhden kirjan, joka oli tosi paljon tämän kaltainen. Mä en muista sitä, mikä se oli. Mutta se oli tosi paljon tämänlainen, mutta siinä oli ihan hiton surullinen se loppu. Ja mä pelkäsin lukea tätä, koska mä pelkäsin, että tässä on myös semmoinen tosi surullinen loppu. Itse asiassa tässä tavallaan onkin ja ei ole, nyt vaan riippuu, koska tää niinku loppu on semmoinen, että kirjailija tai lukija saa itse sen sitten miettiä, mitä se menee. Jokainen saa
päätellä sen itse, että mitä siinä tapahtuu, koska joka tapauksessa tää oli nyt tässä, aikaa meni tosi paljon, pahoittelen sitä, toivottavasti jaksoitte katsoa ja toivottavasti joku kirja innosti tai näin, että jos löydätte jostain, niin kannattaa vilkaista takakantta ja ehkä lukea se. Kuitenkin eipä tässä muuta oikeastaan, mitä voisin kertoa tai sanoa tai vastaavaa. Huomenna lähden tosiaan asuntolaan ja seuraava postaus saattaa tulla siellä asuntolassa, pitää katsoa. Ehkä näytän muun muassa mitä kirjoja siellä on, vaikka siellä on pienesti samoja. Tai sitten en näytä. Kyllä mä jotain keksin. Laittakaa ihmeessä kommenttia. Laittakaa postausideoita mitä teen. Niitä olisi tosi kiva saada. Alhaalla on myös linkki Facebook-sivulle, joka on siis ihan henkilökohtainen blogisivusto tavallaan, johon voitte laittaa myös näitä postausideoita, kommentteja, ihan mitä tahansa, mitä haluattekin. Eipä tässä oikeastaan muuta ole. Tosiaan, jos tulee muuta, niin kerron sen sitten ensi videossa. Mutta kiitos kun katsoitte, hyvää päivänjatkoa tai joo, sitä mukaan milloin tää ikinä katsottekin. Ai niin, ja lupasin tässä eräälle kaverille laittaa terveiset. Hei heitä! Toivottavasti katsot tätä ja toivottavasti en näytä ihan idiootilta. Vitsi. Yritin houkutella Tean tekemään kanssa tai teiteen tekemään postauksia. En ole vielä siinä onnistunut, mutta katsotaan joskus se siinä onnistus. Toivotaan. Kuuluuko meille? Voitaisiin sitten yhdessä tehdä niitä. Ai niin, ja terveiset pojille. Ei ihan yleisesti pojille, vaan 3 kivelle pojalle. Mut joo, moi moi! Nähdään ensi kerralla.